se tarvii olla hienoin magia, kunhan verkon venyttää. Silloin yleisökin poppaa penkistään ja pisteet kotiin. Se oli maalin maali, se oli maalin maali, se oli poppon maali, se oli poppon maali. Vanjanpään matalan avauksen katkoo Oulu helposti. Forsström tilanteen katkoon saa heti syötön takaisin. Nyt Oululla hyvä paikka. Laukaus lähtee ja lähtee alakulmaan. Oulun numero 9 Ashley Coffey onnistuu maalin teossa. Oulu siirtyy tälle johtoon peliminuutilla 25. Se lähtee Vanjanpää huonosta avaussyötöstä. Oulu kääntää hyvin vastaan. Forsström siirtää sivuun ja Ashley Coffey onnistuu maalin teossa. On ensimmäinen maali hänelle Oulu nutussa. Hieno jatko, yritys tulee siitä Kofilta. Ihan ei tähän liimatta ehdi. Vanjanpään pidempi avaus Morenolle. On ihan hyvä mallinen Moreno! Nostaa pallon yli Kalu Wardin. SJK tulee tasoihin peliminuutilla 29 ja myöskin nyt SJK on kärkipelaajalle Jaime Morenolle tärkeä onnistuminen. Ja ei ole kyllä helppo työ tuosta viimeistellä, mutta taidokkaasti nostaa vastaan tulleen Kalu Wardin yli. Tällä kertaa on laatua tuossa Vainionpään pitkässä avauksessa ja nyt sitten SJK tulee melko nopeasti tasoihin. Tärkeä onnistuminen molempien joukkueiden kärkimiehille. Kofi tosin onnistui maalinteosinnossa harkkapelissä KPV:tä vastaan ja taisi Jaime Morenokin venyttää maaliverkkoa tuossa pelissä. SJK:han pelasi KPV:tä vastaan sinne tauollakin semmoisen oman pienen pelin. Se nyt tulee kova rappaus, otso liimattaan. Diego Rojas siellä sitten lähtee tilanteen jälkeen tuuppimaan. Valentin Kaskila myöskin. Siellä nyt sitten SJK:n eteläamerikkalaispelaajilla vähän veri kiehahtaa. Kaukua pääsee hakemaan vetopaikkaa. Sijoitus kuitenkin menee yli Wardin vartioman maalin. Morais. Gask hyvin siinä kamppailee Moraisia vastaan. Kaukua. Aina homma sähköistyy, kun pallo on Kaukualla. Matala pallo maali luukulle. Sieltä päästään laukomaan. Erinomainen peitto. Tilanne jatkuu. Sieltä lähtee puolestaan Valentin Gaskin laukaus. Se menee yli maalin. Hyviä tekopaikkoja SJK:lle. Tainio sitten siinä pallollisessa tilanteessa hieman estetään, niin tämä seinäpeli sitten Oululta epäonnistuu. Selanderin ja Tainion kesken. Andrade omaa nyt omalta laidaltaan väylää. Diego Rojas laukoo. Hieno torjunta Callum Wardilta. Vielä pallo pysyy kentän puolella. Valentin Gask keskittää. Sieltä päästään palloa jatkamaan. Rojas ei pääse, mutta siitä sitten lähtee puolestaan Pyry Hannolan laukaus. Ja aina saman verran menee pallo yli maalin. Diego Rojas vasemmalla jalallaan. Hyvä kiertävä laukaus, mutta Callum Ward erinomaisesti tuon laukauksen tielle venyttää kätensä tielle. Tässä tämä Hannolan viimeinen veto. Jan Affikin nousee tässä erikoistilanteessa mukana. Lyhyellä pelataan siihen 16 alueen etupuolelle. Liimatta, hyvä feikki. Sitten lähtee keskitys. Koskela pääsee puskemaan, nousee korkealle, mutta puskee ohi maalin. Pallas. Pallasin keskitys jää jälleen ensimmäiseen mieheen. Pallas. Pienestä tilasta pyrkii pelaamaan palloa omille, mutta Rojas pääsee väliin ja Rojas lähtee puolestaan yksin nostamaan SJK vasta hyökkäystä. Diego Rojas mukana Tuomas Kaukua, pieneen tilaan menee, pelaa maalin edustalle ja Jaime Moreno ei onnistu maalin teossa, vaan loistava puolustuspeli. Noah Pallas numero 15
Callum Ward pelataan tilanteesta jo täysin pois. Tuomas Kaukua ajautuu pieneen kulmaan ainakin, jos pitäisi itse tuosta tilanteesta ratkaista. Kääntömaali edustalle. Morais. Ja sieltä sitten pallo menee. Menee maaliin. Oulu siirtyy 2-1 johtoon. Kofi toinen maali jo tänään ja nyt tulee niitä varmasti helpottavia osumia myöskin Oulun kärkimiehelle. Kokonaan sivussa. Kolin taisi jonkun pelin pelata topparin paikalle, jos muistan oikein. Nyt tulee sitten vierasjoukkue Oulu jälleen tekopaikkaan. Hyvä keskitys. Sieltä päästään sitten Moraisin toimesta laukomaan. Erinomainen torjunta Ovie Eijeheriltä. Kulmapotku ilmoilla. Ensimmäisen tilanteen hoitaa Sikon puolustustilanne vielä jatkuu. Liimatta. Pikkelällä peli päällä tänään. Keskitys tulee sinne boksiin. Pallo pyörii vielä siellä. Lopulta tilanne tuomitaan niin, että Oululle uusi kulmapotku. Puolen vaihto. Makario. Hyvin pallo rinnalla alas. Gask. Kaukua. Makario keskittää ykkösellä. Forsström. Puolittainen purku jää 16 alueen sisään. Kaukua. Kahden oululaispelaajan puristuksesta tulee kolmannenkin ohi. Lähettää keskityksen juuri ennen päätyrajaa ja siinä pääsee Rohas jatkamaan. Siinä myöskin Kaukua keskityksen jälkeen törmää noihin aitoihin, mutta ei kuitenkaan loukkaa itseään. Radecki. Kaukua. Streng. Streng kääntää maaliedustalle, mutta ei tule omille. Ehkä yksi syöttöyritys liikaa. Jan Woody siinä raittista vastaan voittaa kaksin kamppailun. Hannola tulee kylkeen kiinni ja ottaa riiston. Jan Woody hyvin pysyy pallossa. Strengeä haetaan. Pallas ensimmäisen tilanteen hoitaa. Ofori lähtee haastohommiin. Ofori keskittää matalana. Tuomas Kaukua boksin rajalla. Uutta keskitystä tulee. Koskela ensimmäisen pääpallon hoitaa Danwoodi. Vaikeasta asennosta lähtee hakemaan nähdäkseni laukausta. Pallo pysyy vielä onnekkaastikin kentällä. Ja tähän sitten Siukkala päättää tämän kamppailun. Oulu hakee täältä täyden pistepotin ja tämän tuloksen myötä SIK on taivaan liigakapin suhteen. Se synkkenee entisestään. Se oli.